En mä jaksa. Ehkä myöhemmin. Mitä sä teet oikein? Et kai vaan taas pelast peliä? No joo. No just, miten sä jaksat? Eikö sulla niinku parempaa tekemistä? Lopettaisit sen jo. Mä lopetan tän heti kun pääsen läpi. No joo, moikka. Tytti, onks läksyt tehty? Kohta pitäis mennä nukkumaan. Joo. Hänen vanhempansa eivät jaksa käskeä tyttiä 100 kertaa lopettamaan, kun se ei tunnu auttavan. Koulusta on ilmoitettu tytin huonoista koetuloksista ja keskittymishäiriöistä. En mä jaksa. Mä menen nukkumaan. Tytti on jäänyt kotiin, koska ei jaksanut aamulla mennä kouluun. No niin, ei enää paljon. Muutama pallo vielä. Jes! Se menee läpi! Woo! Vitsi, mä tein sen. Moi. Moro, arvaa mitä? Mä pääsin sen pelin läpi. Mä en voi uskoa tätä. Vitsi, mä oon hyvä. Hyvä, nyt sit lopetat pelaamisen. No joo, kyllä hyvissä mielin lopetan. No ilmanko sä et ollutkaan tänään koulussa? Ai niin muuten. Löysin välitunnin netistä yhden kivan pelin. Jäin koukkuun siihen. Olisiko ollut joku papoussuuttari? Joo, tuntui tosi kivalta peliltä. Mä voin lopettaa sen pelaamista. Eikä! Mie sekoitan. Katri. Tytti, oot sä tehnyt läksyt jo? Tytti, onks... Netistä yhden kivan pelin. Mikä? Mitä takia sä soitit uudestaan? Enkä soittanut. Soitithan.